No moi! Anna täällä, sun artisti Äänikoutsi ja musaope. It is time for my very last Christmas-themed reaction for this year. And after my Morissette Amon's Oh Holy Night reaction last year, a lot of you guys wanted me to listen to Sohyang's version of the same song. And here we are. As you might already know, I adore this great lyric soprano, and I am very excited to hear her version of this Christmas classic. Oh, isn't she beautiful? So peaceful. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of my dear Savior's birth. Sorry, I need to stop this already. Such a soft and sweet start, sprinkling in some tasteful runs here and there with a gorgeous pitch as always. Also, look at that smile in her eyes when you get a close-up of her face. What makes this extra interesting to me, is that she started this song quite high, so I wonder where she goes from here. Only the world, the scene and narrow pining, till he appeared and the soul felt its worth. Also, her phrasing is very laid back. It creates this almost introverted atmosphere. Very thoughtful atmosphere. The weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. On your knees, or hear angels' voices. A night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night. This arrangement is going to be big, isn't it? It's a full-on big band arrangement. Long lay the world, the scene and narrow pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Did I hear a growl? Yonder breaks a new and glorious morn. I think I did. Wow. On your knees, oh yeah.
have to take that climax again. She does some really cool head voice flips throughout the piece, but that was a crown on top of this song. Her head voice flips are not because she couldn't belt them out, but to highlight more fragile or touching parts in the lyrics. This is one of the things that you hear professional singers do. Choosing the color or the technique that serves the song and not the one that serves your ego. Oh, yes. Mä menin aika sanattomaksi tällä ensikuuntelulla paria kohtaa lukuun ottamatta, mutta koitetaan nyt pukea sanoiksi edes jotain. Oh, Holy So Hyang, kuinka taitavasti ja taiteellisesti hän käsitteleekään melodiaa, tehden siitä omanlaisensa Sohyangen. Gosh. I've lost my ability to speak apparently. Tehden melodiasta omanlaisensa. Jokainen juoksutus, skuuppaus eli niekku, liuku ja nasaalimpi lähestymistapa oli perusteltu, tyylikäs ja sielukas. Riffeistä huolimatta mulla ei ollut ylilaulamisen tunnetta, mihin osaavampi laulaja helposti sortuu. Sohyang ei kerro tarinaa ainoastaan sanoilla, vaan kiinnittää selkeästi huomiota jokaiseen pienimpäänkin yksityiskohtaan dynamiikasta lava-presenssiin. Kaikki tämä yhdessä auttaa luomaan tosi maagisen ja vangitsevan esityksen. Puretaanpas nyt sit hieman tarkemmin tätä Sohyangin magiaa parin esimerkin avulla. That was a gorgeous phrase. Vahva, kiinteä fall ja herkkä, koskettava pääääni please. Viime vuoden Morissette-reaktiossa mä tiedän, että mä nyt vertailen jonkun verran tätä Morissette ja Sohyang reaktiota tai esitystä keskenään. En sen takia, että preferoisin toista laulajaa toisen eteen, vaan sen takia, että miten mielenkiintoisia erilaisia taiteellisia valintoja he tekevät. Eli viime vuoden Morissette-reaktiossa Mori käytti samanlaista väritystä, eli lähti vahvalla fallilla ja kevensi niissiin. Mutta Mori lisäsi hieman semmoista Kelly Clarkson-maista pop-rock-rosoa tuohon falliin, siinä missä Sohyang meni puhtaammalla kiinteällä rinta-äänivoittoisella miksillä, josta samanlainen siirtymä erittäin keveään ja herkkään pääääneen ja niin koskettavaan vibraan niis-sanalla. Huomaan myös, kuinka faalissa leuka aukeaa ja niisissä on todella kapea i-vokaali, jota koko kasvojen ilme auttaa pitämään keveänä myös poskipäitä myöten. Sellainen hymyn karre siellä.
Läpi fraasin hartiat tuttuun tapaan täydellisesti naulattu rentoon asemansa. Kuunnellaas tämä fraasi vielä kerran läpi ja huomioon myös, kuinka hieno poppi scoopi aloittaa sen. That fast vibrato does things to me so fragile. Well, we've heard some incredible mix belts so far. Can this get any better? Yes, it can. Here Sohyang showcases her full chest voice. Are you ready? Voimakasta dynamiikkapeliä jo ihan gloriousista asti, puhumattakaan tuosta vapaasta, aukinaisesta vokaalityöskentelystä. Täällä leuka on huomattavasti aukinaisempi kuin aikaisemmin samassa fraasissa, mikä oli äsken esimerkissä, ja muu keho pysyy edelleen upean maadoitettuna ja tuettuna asian kuuluvalla tavalla. It is just unbelievable how easy she makes this all look. Like, here's a sky-high chest belt. It's nothing. It's nothing. The variety in different tones, especially in her higher mix notes, is incredible. Täällä mennään jo aiempaa rajumpaan ja jopa rockimpaan suuntaan käsittämättömän korkeilla mixbelteillä. Löytyy twängiä, löytyy tukea, löytyy aukinaisuutta sekä loppua kohden hienoja flippejä rinta- ja päääänen välillä sekä sitä ihanaa mieletöntä vibraattokontrollia. Vire pysyy, pulssi ei huoju ja välillä suoraan vibraan siirtymisen sijaan pidetäänkin suoranuotti, jonka lopussa vasta vibrato. Että suoraan vibrassa. Gosh, she held that in straight notes so long before releasing that vibrato. I loved that. Näin vaativassa kappaleessa, ja no, tietysti mielellään aina, mutta erityisesti näin vaativassa kappaleessa kurkunpään pitää olla hallinnassa. Jos se jäkittää ylöspäin tai alaspäin, soundin vapaus kärsii. Myös tila ääntöväylässä on erittäin tärkeää noille isoille pop-rintaäänibelteille. Se tuo upeata kantavuutta, jota auttaa myös leuan avaaminen ja sitä kautta aukinaiset vokaalit, esimerkiksi fall on your knees. Also her vocal agility, I swear, she just messed up my brain completely. So, I was going to say, also her vocal agility is so goddamn good. She makes it all sound super easy and free. But just try and repeat that with as high as she just did. Oh, I think it's time for me to
go and have my Christmas holiday. Look at me blushing and everything. Kuten aina, tule kommentoimaan alas sun mielipiteitä tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen. Heitä mukaan myös uusia reagointiehdotuksia mulle ja muista tykätä tästä videosta. Klikata sitä tilausikonia ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi iltachatista. Mä toivotan sulle oikein hyvää joulua ja siirryn ihan pienelle joulutauolle, mutta yritän kyllä siis ensi viikolla julkaista uuden vuoden teemaisen reaktion, mutta sitä ennen nauti joulusta ja nähdään uutena vuotena toivottavasti. Noniin, ei! Uhuu!